No moikka, moi taas YouTube! Tähän taas videota. Ja täällä on taas Essi. Ja Routopian parissa. Mulle ei oo tullut koskaan pelivideoita tälle Essi poissa lusikka. Tälle videolle noita pelivideoita. Mutta muuta kuin Routopiasta nyt. Mä etin ton Ollin. Joo, katsoppa. Se on... Ota. Se on täällä maassa. Nyt äkkiä. Me etitään nyt tuolla. Minä äkkiä. Sori katso, että toi on vähän tommoista kiikin tilanne. Älä pidä tolle sitä kameraa. Silleen päin. Apinaorkesteri. Moi apinaorkesteri. Moi apinaorkesteri. Morkesteri! Eikä me pelata nyt vuorotellen tätä. Vuorotellen. Se on tuossa! Tai oli tuossa! Juokse! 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 Ota! Juokse! Minne? Jonnekin! Alkoiko se seuraa? Ei vissi. Ota. Miten se ottaa tuolla alhaalla? Apua. Hyppää vaan alas. Kata. Sanohan, niin se on tuolla jossain. Ei se siellä ylhäällä on niin. Mitä? Ei mitä mä olin. Miksi ei? Julle. Ota. Olaf. Missä se on haava? Se on hei siellä eka ovella. Mene sinne. Ylös, siitä ylös. Seuraava osa jatkuu kohta.